Miljonääri meni köyhän siivoojansa kotiin irtisanoakseen hänet, koska tämä ei ollut siivonnut kylpyhuonetta, mutta jähmettyi nähdessään identtiset kaksoset, jotka näyttivät aivan häneltä. Kun hän päätti tutkia asiaa, hän teki löydön, joka muutti hänen elämänsä suunnan. Katso loppuun asti ymmärtääksesi tämän kauniin tarinan loppuratkaisun. Jos pidit tästä tarinasta, muista tilata kanavamme ja kertoa meille, miltä paikkakunnalta katsot. Jatketaan. Luku 1. Odottamaton löytö. Taavi Korhonen pysäköi ylellisen Bentleyn Kallion työläiskaupungin osan kapealle kadulle. Helsingin harmaa lokakuun taivas heijastui auton kiiltävästä pinnasta, kun hän tarkisti vielä kerran osoitteen kännykästään. Taavi oli tottunut Kaivopuiston merenrantahuvilaansa, jossa marmoriset pylväät ja suihkulähteet kertoivat omaa tarinaansa hänen menestyksestään teknologiateollisuudessa. Nyt hän istui autossaan ja tuijotti ränsistynyttä kerrostaloa, joka vaikutti kaipaavan uutta maalikerrosta ja huolenpitoa. Tässäkö Linnea todella asuu, hän mutisi itsekseen ja suoristi kalliista villasta valmistetun takkiaan. Linnea Nieminen oli toiminut Taavin kodinhoitajana 7 vuotta. 7 vuotta moitteetonta palvelua, kunnes viime aikoina nainen oli alkanut laiminlyödä työtehtäviään. Taavi oli huomannut, että hänen päämakuuhuoneen kylpyhuoneensa oli jäänyt toistuvasti siivoamatta. Miehelle, joka johti tuhansien työntekijöiden teknologiayritystä ja vaati täydellisyyttä kaikessa, tämä oli anteeksiantamatonta. Taavi oli päättänyt hoitaa asian henkilökohtaisesti. Ei puhelinsoittoa, ei sähköpostia, hän halusi nähdä Linnean kasvotusten ja irtisanoa tämän. Se oli hänen tapansa, suora, kylmä ja tehokas, samat ominaisuudet, joiden avulla hän oli rakentanut omaisuutensa. Hän astui ulos autostaan ja käveli päättäväisesti sisään rakennukseen. 4. kerroksen ovi 4.12 näytti aivan yhtä kuluneelta kuin muutkin käytävän ovet. Taavi koputti 3, napakasti ja määrätietoisesti. Oven avasi väsyneen näköinen nainen, jonka silmissä välähti hämmästys, kun hän tunnisti vieraan. Taavi, herra Korhonen, Linnea korjasi nopeasti, mitä te täällä? Ennen kuin Taavi ehti vastata, 2 identtistä pikkupoikaa juoksi olohuoneen poikki paperilennokkia jahdaten. Pojat olivat noin 7-vuotiaita, heidän hiuksensa olivat samaa tummaa sävyä kuin Taavin, ja heidän silmänsä, ne olivat täsmälleen samaa harmaan sinistä kuin hänen omansa. Taavi jähmettyi. Hänen verensä tuntui pysähtyvän suonissaan. Oli kuin hän olisi katsonut itseään 30 vuotta taaksepäin. Samat kasvonpiirteet, sama tapa kallistaa päätä uteliaasti, jopa sama kulmakarvojen kaari. Linnea huomasi Taavin lamaantuneen katseen ja asettui vaistomaisesti poikien ja miehen väliin. Onko sinulla asiaa? Linnea kysyi terävästi, katsoen hermostuneesti poikien suuntaan. Tämä ei ole hyvä hetki. Keitä nuo pojat ovat? Taavi kysyi, ääni tuskin kuiskausta kuuluvampi. Linnea nielaisi. Poikani, Sampo ja Sakari. He täyttivät juuri 7. He näyttävät minulta, Taavi sanoi hitaasti, kuin olisi vasta opettelemassa puhumaan. Miten? Se on mahdollista. Me emme koskaan... Sinun pitäisi lähteä, Linnea keskeytti. Nyt heti, ole kiltti ja lähde. Mutta Taavi ei voinut liikkua. Hänen mielensä oli täynnä kysymyksiä, jotka pyörivät kuin pyörremyrsky. Miten tämä oli mahdollista? Milloin? Miten? Hei! Toinen pojista huudahti huomatessaan vieraan. Oletko sinä se mies, jolla on se hieno auto? Sampo, mene huoneeseesi, Linnea komensi. Ota Sakari mukaasi, nyt. Pojat katsoivat äitiään hämmentyneinä, mutta tottelivat. Heidän mennessään Taavi ehti nähdä, kuinka toinen pojista, oliko se Sampo vai Sakari, käänsi päätään samalla tavalla kuin hän itse, sama utelias ilme kasvoillaan. Meidän täytyy puhua, Taavi sanoi, kun pojat olivat kadonneet näkyvistä. Ei ole mitään puhuttavaa, Linnea vastasi jäykästi. Ole kiltti ja lähde. Jos tämä koskee työtäni, voit ilmoittaa irtisanomisesta sähköpostilla. Irtisanomisesta? Taavi naurahti tyhjästi. Luuletko, että tulin tänne puhumaan siivoamisesta? Nuo pojat, he ovat minun, eikö niin? Linnean kasvot kalpenivat. Lähde, Taavi, pyydän.
Vastaa minulle. Taavi vaati, ääni kohoamatta, mutta intensiivisenä. Ovatko he minun poikiani? Linnea puristi huulensa yhteen ja käänsi katseensa pois. Se oli Taaville riittävä vastaus. Miten? Hän kuiskasi. Me emme ole koskaan olleet yhdessä sillä tavalla. Et sinä ymmärrä, Linnea sanoi hiljaa. Et ymmärrä mitään. Nyt lähde ennen kuin pojat tulevat takaisin. Tämä ei ole oikea hetki eikä paikka. Taavi näki naisen silmissä jotain, mitä ei ollut koskaan aiemmin huomannut. Pelkoa ehkä, mutta myös päättäväisyyttä. Linnea, joka oli aina ollut nöyrä ja huomaamaton hänen kodissaan, seisoi nyt hänen edessään kuin suojelusenkeli lastensa puolesta. Minä lähden nyt, Taavi sanoi lopulta, mutta tämä ei jää tähän. Tulen takaisin, ja silloin kerrot minulle kaiken. Linnea ei vastannut, ainoastaan nyökkäsi kerran, jäykästi. Taavi kääntyi ja lähti, jalat tuskin kantaen häntä portaikkoon. Hän oli tullut irtisanomaan siivoojan ja löytänytkin jotain, mikä käänsi hänen maailmansa ylösalaisin. Ajaessaan takaisin kaivopuiston hulppeaan kotiinsa, Taavi ei nähnyt Helsingin syksyistä kauneutta ympärillään. Hän ajoi kuin automaattiohjauksella, mielessään vain 2 pientä poikaa, jotka olivat kuin hänen pienoiskuvia. Miten se oli mahdollista? Hän ja Linnea eivät olleet koskaan olleet intiimissä suhteessa. Taavi oli nähnyt naisen päivittäin vuosien ajan, mutta he olivat aina säilyttäneet ammatillisen etäisyyden. Taavi pysäköi autonsa ja käveli sisään valtavaan talonsa. Talo, joka oli aina tuntunut täydelliseltä heijastukselta hänen menestyksestään, tuntui nyt yhtäkkiä tyhjältä ja kylmältä. Hän istui työhuoneensa nahkaiseen nojatuoliin ja kaatoi itselleen lasillisen kallista skotlantilaista viskiä. Muistikuvat vyöryivät hänen mieleensä. Milloin hän oli tavannut Linnean ensimmäisen kerran? 7 vuotta sitten, kun nainen oli tullut työhaastatteluun. Mutta oliko mahdollista, että he olisivat tavanneet jo aiemmin? Taavi joi viskinsä yhdellä kulauksella ja kaatoi lisää. Hänen puhelimensa soi. Se oli hänen assistenttinsa, joka muistutti illan kokouksesta. Taavi perui sen. Ensimmäistä kertaa vuosikymmeniin hän laittoi työnsä syrjään. Nyt oli tärkeämpääkin selvitettävää. Hän otti kannettavan tietokoneensa ja avasi yritystensä henkilöstörekisterin. Oliko Linnea työskennellyt jossain hänen yrityksistään ennen kodinhoitajan pestiä? Taavi selasi tietokantaa kuumeisesti, kunnes löysi sen. Linnea Nieminen, väliaikainen vastaanottotyöntekijä Korhonen Tech, alihankkijayrityksessä 8 vuotta sitten. 3 kuukauden työsopimus, jonka jälkeen työsuhde oli päättynyt. Taavi nojasi taaksepäin tuolissaan. Se täsmäsi. 3 kuukautta tuossa työpaikassa, sitten poikien syntymä noin 9 kuukautta myöhemmin. Mutta he eivät olleet koskaan viettäneet aikaa kahden. Hän muisti ehkä nähneensä naisen pari kertaa toimistolla, mutta mitään muuta kontaktia ei ollut. Hän nousi ja käveli ikkunan luo. Helsingin valoisa syysyö levittäytyi hänen eteensä. Jossain tuolla ulkona oli 2 pientä poikaa, jotka kantoivat hänen DNAtaan, hänen piirteitään, ehkä jopa hänen luonnettaan. Pojat, joiden olemassaolosta hän ei ollut tiennyt mitään ennen tätä päivää. Taavi kaivoi puhelimensa esiin ja etsi numeron. Hän soitti luotetulle yksityisetsivälle, jonka palveluksia oli käyttänyt aiemminkin liiketoimintansa yhteydessä. Minulla on sinulle tehtävä, hän sanoi puhelimeen. Tarvitsen kaiken mahdollisen tiedon Linnea Niemisestä ja hänen pojistaan Samposta ja Sakarista. Ja tarvitsen sen nopeasti. Puhelun jälkeen Taavi tuijotti ulos ikkunasta. Hänen järkähtämätön maailmansa oli järkkynyt perustuksiaan myöten. Miljonääri, joka oli tottunut hallitsemaan kaikkea ympärillään, tunsi nyt olevansa täysin kontrollin ulkopuolella. Mutta yksi asia oli varma. Hän ei lepäisi ennen kuin saisi selville totuuden. Huomaamattaan hän oli jo unohtanut, miksi oli alun perin mennyt Linnean asunnolle. Kylpyhuoneen siivoamattomuudella ei ollut enää mitään merkitystä. Nyt hänen mielessään oli vain yksi kysymys. Miten ne pojat voisivat olla hänen? Luku 2. Tutkimuksen polulla.
Seuraavat päivät olivat Taaville kuin sumua. Hän kävi kokouksissa, allekirjoitti sopimuksia ja johti yrityksensä toimintaa kuin robotti, mutta hänen mielensä oli muualla. Hänen luotettu yksityisetsivä Eero Laiho oli jo aloittanut tutkimuksensa ja Taavi odotti kärsimättömänä tietoja. Korhonen Technologyn pääkonttorissa Helsingin keskustassa Taavi istui lasiseinäisen toimistonsa yksinäisyydessä. Lasikaton läpi hän saattoi nähdä harmaita pilviä, jotka valmistautuivat syksyn ensimmäiseen lumisateeseen. Taaville näky oli niin tuttu, niin tavanomainen, mutta nyt mikään ei tuntunut tavalliselta. Herra Korhonen, hänen assistenttinsa, Siiri keskeytti hänen ajatuksensa interkomiin. Herra Laiho on saapunut. Lähetä hänet sisään, Taavi vastasi välittömästi ja nousi seisomaan. Eero Laiho astui sisään, täsmälleen samanlaisessa tummanharmaassa puvussa kuin aina, silmälasit, nenällään ja nahkasalkku kädessään, mies, joka sulautui täydellisesti toimistoympäristöön ja josta kukaan ei muistaisi mitään erityistä tapaamisen jälkeen, juuri siksi hän oli niin hyvä työssään. Taavi, Eero nyökkäsi. He olivat tunteneet toisensa riittävän kauan sinutellakseen. Mitä sait selville? Taavi kysyi kärsimättömänä, viitaten Eeroa istumaan. Eero avasi salkkunsa ja otti esiin kansion. Linnea Nieminen, 36 vuotta. Syntynyt Turussa, muuttanut Helsinkiin opiskelemaan yliopistossa, valmistunut kirjallisuustieteiden maisteriksi, mutta työskennellyt lähinnä toimistotehtävissä. Ei rikosrekisteriä, ei velkoja. Varsin tavallinen elämä? Entä pojat? Sampo ja Sakari Nieminen, 7 vuotta. Syntyneet Helsingin yliopistollisessa sairaalassa 12. maaliskuuta 2018. Isää ei ole merkitty syntymätodistukseen. Taavi otti kansion käteensä ja selasi sitä. Siellä oli valokuvia Linneasta kulkemassa kaupungilla poikien kanssa, kuvia heidän koulustaan, lääkärikäyntien tietoja. Löysitkö mitään, mikä selittäisi? Taavi aloitti, mutta sanat katosivat. Mikä selittäisi, miksi he näyttävät sinulta? Eero täydensi lauseen. Ei suoranaista selitystä, mutta löysin jotain mielenkiintoista. Ennen kuin Linnea aloitti sinun kodinhoitajanasi, hän työskenteli tosiaan väliaikaisena vastaanottovirkailijana CorpTech Solutions-yrityksessä, joka on yksi alihankkijoistasi. Tiedän sen jo, Taavi sanoi kärsimättömänä. Mutta tiesitkö, että CorpTech Solutions työskenteli silloin Medivita-hankkeen parissa? Kyseessä oli lääketieteellinen tutkimusprojekti, jota yksi tytäryhtiöistäsi rahoitti. Taavi kohotti kulmiaan. Medivita oli ollut yksi hänen yrityksensä monista lääketieteellisistä sijoituksista, mutta se oli jäänyt melko pieneksi projektiksi muihin verrattuna, eikä hän ollut seurannut sitä henkilökohtaisesti. Mikä on Medivitaan yhteys tähän, hän kysyi. Eero ojensi toisen paperin. Medivita oli keskittynyt hedelmöityshoitojen kehittämiseen, ja vuosi ennen kaksospoikien syntymää Linnea Nieminen oli heidän tutkimusprojektinsa osallistuja. Taavi tuijotti paperia käsissään. Siinä näkyi Linnean nimi osallistujalistassa, mutta tarkemmat tiedot oli peitetty mustalla. Minun täytyy tavata hänet uudelleen, Taavi sanoi, puhuen enemmän itselleen kuin Eerolle. Hänen täytyy kertoa totuus. On vielä jotain muuta, Eero sanoi varovasti. Tutkiessani asiaa huomasin, että Medivitan projekti sisälsi anonyymien luovuttajien DNA-pitteen käyttöä. He keräsivät näytteitä tutkimusta varten useista lähteistä, mukaan lukien Korhonen Technologyn työntekijöiden vuosittaisista terveystarkastuksista. Taavi tunsi kylmien väreiden kulkevan selkäpiitään pitkin. Tarkoitatko, että minun DNA-tani on voitu käyttää ilman lupaani? Teknisesti ottaen, työntekijöiden terveystarkastusten yhteydessä allekirjoitetaan laaja suostumus, joka sallii näytteiden käytön lääketieteelliseen tutkimukseen, Eero selitti, mutta en voi varmistaa, että sinun näytteitäsi käytettiin. Se vaatisi tarkempaa tutkimusta. Taavi pyyhkäisi kädellään kasvojaan. Kaikki tuntui niin epätodelliselta. Hänen omistamansa yritys olisi saattanut käyttää hänen DNAtaan hedelmöityshoitotutkimukseen,
Ja nyt maailmassa oli 2 poikaa, jotka olivat geneettisesti hänen jälkeläisiään, mutta joiden olemassaolosta hän ei ollut tiennyt mitään. Tarvitsen todisteita, hän sanoi. Varmoja todisteita siitä, että he ovat minun. DNA-testi olisi ainoa varma keino, Eero vastasi. Mutta siihen tarvitset Linnean suostumuksen. Taavi nauroi kuivasti. Luuletko todella, että hän suostuisi siihen? Hän tuskin päästää minua lähellekään poikia. On muitakin keinoja, Eero sanoi hiljaa. Jos saisin näytteen pojilta, vaikka hiuksen tai hammastikun. Taavi tiesi, että se olisi eettisesti arveluttavaa, mutta hänen tarpeensa tietää totuus oli nyt suurempi kuin mikään moraalinen epäilys. Hän nyökkäsi hitaasti. Tee se, mutta ole varovainen. En halua aiheuttaa heille haittaa. Eero sulki salkkunsa ja nousi. Palaan asiaan mahdollisimman pian. Kun Eero oli lähtenyt, Taavi jäi tuijottamaan kaupunkinäkymää toimistonsa ikkunasta. Syksyinen Helsinki levittäytyi hänen allaan, harmaa ja sateinen, mutta silti täynnä elämää. Jossain tuolla, vain muutaman kilometrin päässä, oli 2 pientä poikaa, jotka saattoivat olla hänen verisukulaisiaan. Taavi ei ollut koskaan ajatellut isyyttä. Hänen elämänsä oli ollut aina täynnä työtä, kunnianhimoa ja menestyksen tavoittelua. Naisiakin oli ollut, mutta ei koskaan ketään niin tärkeää, että hän olisi halunnut perustaa perheen. Ja nyt, kun hän oli 45-vuotias, jo kauan sitten luopunut ajatuksesta, että hänestä voisi tulla isä, elämä oli heittänyt hänen eteensä tämän arvoituksen. Päivät kuluivat, ja Taavi yritti keskittyä työhönsä, mutta ajatukset karkasivat jatkuvasti poikiin. Hän alkoi pohtia, millaiset he olivat. Pitikö Sampo samanlaisista asioista kuin hän lapsena? Oliko Sakarilla sama matemaattinen lahjakkuus, joka oli auttanut Taavia rakentamaan imperiumiaan? Mitä Linnea oli kertonut heille heidän isästään, vai oliko kertonut mitään? Eräänä iltana, kun Taavi istui kotinsa terassilla katsellen Suomenlahden tummenevia vesiä, hänen puhelimensa soi. Se oli Eero. Minulla on näyte, Eero sanoi ilman tervehdyksiä, molemmilta pojilta. He olivat leikkipuistossa Linnean kanssa ja onnistuin saamaan heidän juomapullonsa, kun he lähtivät. Hyvä, Taavi vastasi. Kuinka pian saamme tulokset? Olen jo lähettänyt näytteet laboratorioon. Luotettavalle taholle täysin luottamuksellisesti. Tulokset pitäisi saada muutamassa päivässä. Taavi sulki puhelimen ja huomasi kätensä tärisevän hieman. Eteenpäin ei ollut paluuta. Pian hän tietäisi varmasti, olivatko Sampo ja Sakari hänen poikiaan. Laboratoriotestitulokset tulivat nopeammin kuin hän oli odottanut. Vain 2 päivää myöhemmin Eero saapui jälleen hänen toimistoonsa, tällä kertaa ohuemman kirjekuoren kanssa. Tulokset, Eero sanoi ja ojensi kuoren Taaville. Taavi avasi kuoren hitaasti, melkein pelokkaasti. Hän veti ulos yhden paperin ja luki tulokset. Isyyden todennäköisyys 99%. Testattavien henkilöiden biologinen sukulaisuus on äärimmäisen todennäköinen. Taavi tunsi huimausta. Kaikki oli totta. Nuo pojat olivat hänen. Mitä aiot tehdä nyt? Eero kysyi tarkkaillen Taavin reaktioita. Taavi taittoi paperin huolellisesti ja laittoi sen takaisin kuoreen. Nyt minä menen puhumaan Linnean kanssa, ja tällä kertaa hän ei voi kieltäytyä antamasta vastauksia. Hän nousi päättäväisesti ja lähti toimistostaan, jättäen Eeron seisomaan yksin. Taavi ajoi automaattisesti kohti kalliota, mielessään vain yksi ajatus. Nyt hän saisi tietää totuuden. Linnean olisi selitettävä, kuinka tämä kaikki oli mahdollista. Saapuessaan Linnean kerrostalon eteen, Taavi huomasi olevansa huomattavasti rauhallisempi kuin ensimmäisellä kerralla. Sokki oli vaihtunut päättäväisyyteen. Hän oli mies, joka oli tottunut saamaan vastauksia, ja nyt hän tarvitsi niitä kipeämmin kuin koskaan. Linnea avasi oven, ja nähdessään Taavin hänen ilmeensä muuttui väsyneestä varovaiseksi. Tiesin, että tulisit takaisin, hän sanoi hiljaa. Meillä on puhuttavaa, Taavi vastasi. Tiedän, että Sampo ja Sakari ovat minun poikiani. Linnea ei näyttänyt yllättyneeltä. Hän vain nyökkäsi väsyneesti ja avasi oven leveämmälle. Tule sisään. Pojat ovat tällä hetkellä naapurissa leikkimässä. Meillä on tunti aikaa puhua.
Luku 3. Totuuden hetki. Linnean asunto näytti valoisammalta päiväsaikaan. Vaatimaton olohuone oli siisti, seinillä oli lasten piirustuksia ja muutama valokuva pojista eri ikäisinä. Taavi huomasi tuijottavansa erityisesti yhtä kuvaa, jossa pojat olivat noin 3-vuotiaita istumassa hiekkarannalla Suomenlahdella. Samat silmät, samat piirteet kuin hänen omissa lapsuuskuvissaan. Istu, Linnea sanoi, osoittain kuluneita nojatuoleja ikkunan vieressä. Taavi istuutui, selkä suorana kuin neuvottelupöydän ääressä. Sinulla on selitettävää. Linnea huokaisi syvään ja asettui vastapäätä olevalle tuolille. Mitä tarkalleen haluat tietää? Vaikuttaa siltä, että olet jo selvittänyt paljon. Minulla on DNA-testitulokset, Taavi sanoi, vetäen kirjekuoren taskustaan. Tiedän, että Sampo ja Sakari ovat biologisia poikiani, mutta se on mahdotonta, koska me emme ole koskaan olleet intiimissä suhteessa, Linnea täydensi lauseen. Ei, emme ole. Joten selitä minulle, miten tämä on mahdollista, Taavi vaati, ääni tiukka mutta hiljainen, hilliten kasvavaa kärsimättömyyttään. Linnea katsoi häntä pitkään, kuin punniten vaihtoehtojaan. Lopulta hän nousi ja käveli pienen kirjahyllyn luo, josta hän otti esiin kansion. Tässä on kaikki, hän sanoi, ojentaen kansion Taaville. Olen säilyttänyt nämä dokumentit poikien syntymästä lähtien. Ajattelin, että jonain päivänä he saattaisivat haluta tietää alkuperästään. Taavi avasi kansion ja näki siellä virallisia lomakkeita, sopimuksia ja lääkärin lausuntoja. Päällimmäisenä oli paperi, jonka otsikko oli Sopimus osallistumisesta hedelmöityshoitokokeiluun. Se oli allekirjoitettu Linnean nimellä 8 vuotta sitten. Minä osallistuin tutkimukseen, Linnea aloitti. Ääni vakaa, mutta hiljainen. Työskentelin silloin Corptech Solutionsissa, kaivopuiston toimistossa. Olin juuri eronnut poikaystävästäni, joka oli pettänyt minua. Olin masentunut, yksinäinen ja rahatilanteeni oli huono. Taavi kuunteli hiljaa, selaten samalla dokumentteja. Eräänä päivänä toimistollamme kävi Medivitan edustajia. He etsivät vapaaehtoisia uuteen hedelmöityshoitotutkimukseen, jossa testattiin uutta menetelmää. Osallistujille maksettiin hyvin ja Linnea keskeytti hetkeksi. Olin aina halunnut lapsia. Entinen poikaystäväni ei halunnut ja olin alkanut pelätä, että aika juoksee ohitseni. Tämä tutkimus tarjosi mahdollisuuden saada lapsi, vaikka en ollutkaan parisuhteessa. Joten osallistuit tutkimukseen, Taavi sanoi. Kyllä. Allekirjoitin kaikki paperit, kävin läpi testit ja hoidot. Minulle kerrottiin, että siittiösolut tulivat anonyymeiltä luovuttajilta, jotka olivat antaneet suostumuksensa niiden käyttöön tutkimuksissa. En koskaan tiennyt, kuka luovuttaja oli. Taavi selasi edelleen papereita, kunnes löysi lomakkeen, jossa mainittiin spermanäyte Gäkikulkal 7KT. Hänen vatsassaan kihelmöi epämiellyttävästi. Miksi kaksospojat? Hän kysyi. Oliko se suunniteltu? Linnea pudisti päätään. Ei alun perin, mutta hedelmöityshoidossa siirrettiin 2 alkiota, jotta onnistumismahdollisuus olisi suurempi. Molemmat kiinnittyivät. Se oli yllätys, mutta olin onnellinen. Ja sinä et tiennyt, että minä olin luovuttaja? Taavi kysyi epäilevästi. En missään nimessä. Linnea puuskahti ensimmäistä kertaa näyttäen tunteensa. Luuletko, että olisin hakeutunut työskentelemään sinun kotiisi, jos olisin tiennyt? Se oli sattuma, outo, uskomaton sattuma. Miten päädyit sitten kodinhoitajakseni? Taavi kysyi, silmät siristyen epäluulosta. Linnea hieroi ohimoitaan väsyneesti. Sain pojat ja yksinhuoltajana rahatilanne oli vaikea. Etsin työtä, jota voisin tehdä. Joustavasti. Ystäväni Kerttu, joka työskenteli siivoojana, kertoi, että eräs varakas työnantaja etsi kodinhoitajaa. Hän ei maininnut nimeäsi. Kun menin haastatteluun ja näin sinut, olin shokissa. Mutta tarvitsin työn niin kipeästi, etten voinut kieltäytyä. Ja sinä et koskaan aikonut kertoa minulle, Taavi kysyi ääni kylmentyneenä. Mitä olisit tehnyt, jos olisin kertonut? Linnea kysyi takaisin. Olisitko uskonut minua, vai olisitko syyttänyt minua huijauksesta, ehkä jopa yrityksestä kiristää sinua?
Millaiset motiivit olisit kuvitellut minulla olevan? Taavi ei vastannut heti. Nainen oli oikeassa. Hän ei todennäköisesti olisi uskonut tarinaa ilman todisteita. Miksi pojat näyttävät niin täsmälleen minulta? Hän kysyi sitten. Eikö geeniperimä yleensä sekoitu niin, että lapset saavat piirteitä molemmilta vanhemmilta? Lääkärit sanoivat, että joskus isän geenit voivat olla hallitsevampia, Linnea vastasi. Ja identtisten kaksosten tapauksessa molemmat perivät täsmälleen samat geenit. Mutta kyllä, minuakin on hämmästyttänyt, kuinka voimakkaasti he muistuttavat sinua. Se on ollut haastavaa. Taavi sulki kansion hitaasti. Hänen mielensä työskenteli kuumeisesti, yrittäen sulauttaa kaikkea juuri kuulemaansa. Hänen DNA:taan oli käytetty laillisesti, mutta ilman hänen tietoista suostumustaan, ja nyt maailmassa oli 2 poikaa, jotka olivat geneettisesti hänen. Pojat, joiden kanssa hän ei ollut viettänyt päivääkään, ei nähnyt heidän ensiaskeleitaan, ei kuullut heidän ensimmäisiä sanojaan. Minä olen heidän isänsä, hän sanoi, enemmän itselleen kuin Linnealle. Biologisesti kyllä, Linnea myönsi varovasti, mutta Taavi, he eivät tunne sinua. Heillä ei ole koskaan ollut isää. Se muuttuu nyt, Taavi sanoi päättäväisesti. Haluan tavata heidät. Kunnolla haluan tutustua heihin. Linnea näytti äkisti pelästyneeltä. Mitä tarkoitat? Tarkoitan, että haluan olla osa heidän elämäänsä, Taavi sanoi, ääni varmempana kuin hänen sisäinen tunteensa. He ovat minun poikiani. Minulla on oikeus tuntea heidät. Sinulla ei ole mitään laillisia oikeuksia heihin, Linnea sanoi, ääni terävoituen. Sinä et ole heidän syntymätodistuksessaan. Sinä et ole koskaan ollut isä heille. He eivät edes tiedä sinusta. Mitä olet kertonut heille heidän isästään? Taavi kysyi äkisti. Linnea näytti vaivautuneelta. Olen sanonut, että heidän isänsä oli mukava mies, joka ei voinut jäädä heidän elämäänsä. He ovat vielä niin pieniä, etteivät ole kysyneet tarkempia yksityiskohtia. Joten valehtelet heille, Taavi sanoi kylmästi. En valehtele. Suojelen heitä, Linnea kohotti ääntään. Mitä minun olisi pitänyt sanoa? Että heidän isänsä on miljonääri, joka ei tiedä heidän olemassaolostaan, koska hänen siittiöitään käytettiin laboratoriossa. Että kaikki on vain sattumaa ja biologiaa. Taavi nousi seisomaan turhautuneena ja hämmentyneenä. Hän käveli ikkunan luo ja katsoi ulos harmaan syksyiseen Helsinkiin. Ihmiset kävelivät kaduilla tavalliseen tapaan, tietämättöminä siitä, että hänen maailmansa oli juuri mullistunut täysin. Minä haluan yhteishuoltajuuden, hän sanoi lopulta kääntyen katsomaan Linneaa. Linnean kasvot kalpenivat. Ei, ehdottomasti ei. Pystyn tarjoamaan heille kaiken, Taavi jatkoi, ääni pehmentyen hieman. Parhaan koulutuksen parhaat mahdollisuudet elämässä. He ansaitsevat tietää, kuka heidän isänsä on. He ansaitsevat vakaan, rakastavan kodin, Linnea vastasi tiukasti. He ansaitsevat normaalin lapsuuden, ilman dramatiikkaa ja ilman isää, joka ilmestyy heidän elämäänsä vain, koska sattui näkemään heidän kasvonsa ja tunnisti omat piirteensä. Minulla on varaa parhaimpiin lakimiehiin, Taavi sanoi, vaistomaisesti palaten bisnesmäiseen ajatteluunsa. Voin viedä tämän oikeuteen. Ja aiheuttaa skandaalin, Linnea kysyi. Paljastaa koko maailmalle, että Suomen kuuluisimman teknologiamoguli Taavi Korhosen DNAta käytettiin hedelmöityshoitokokeilussa, että sinun yrityksesi projektissa käytettiin sinun geenejäsi ilman lupaa. Haluatko todella sen julkisuuden? Taavi ei ollut ajatellut asiaa siltä kannalta. Linnea oli jälleen oikeassa. Tällainen skandaali voisi vahingoittaa hänen mainettaan ja yritystään. Minä en yritä kiristää sinua, Linnea jatkoi rauhallisemmin, nähdessään Taavin empivän ilmeen. Haluan vain suojella poikiani. Heidän elämänsä on hyvää ja vakaata sellaisena kuin se on nyt. He ansaitsevat tietää totuuden, Taavi sanoi hiljaa. Ja minä ansaitsen tuntea heidät. Ehkä jonain päivänä, Linnea myönsi, kun he ovat vanhempia. Mutta ei näin, ei yhtäkkiä, ei tällaisena dramaattisena paljastuksena. Ennen kuin Taavi ehti vastata, ulkoovi avautui ja sisään ryntäsivät Sampo ja Sakari, intoa täynnä ja punaposkisina ulkoilmasta.
Äiti, me nähtiin orava. Sampo huudahti, mutta pysähtyi nähdessään vieraan. Hei, sinä olet se mies, jolla on hieno auto. Taavi tuijotti poikia sanattomana. Siinä he olivat, hänen poikansa, seisoen, vain muutaman metrin päässä, hymyillen ja uteliaina. Hän tunsi kummallisen tunteen rinnassaan, jotakin mitä ei ollut koskaan aiemmin tuntenut. Tämä on herra Korhonen, Linnea sanoi pojille, ääni pinnallisen keveä. Hän on äidin työnantaja. Teet siis äidin kanssa töitä? Sakari kysyi kallistaen päätään täsmälleen samalla tavalla kuin Taavi itse teki ollessaan utelias. Kyllä, Taavi vastasi, yllättyneenä siitä, miten vaikeaa puhuminen yhtäkkiä oli. Äitisi työskentelee minulle. Hän on erittäin hyvä työssään. Onko sinun talosi tosi iso, Sampo kysyi silmät loistaen. Äiti sanoo, että siellä on jopa uima-allas. Kyllä, se on melko suuri, Taavi vastasi, tuntien outoa liikutusta, ja siellä on tosiaan uima-allas. Ehkä voisitte jonain päivänä tulla katsomaan sitä. Hän katsoi Linneaan kysyvästi. Naisen kasvoilla näkyi huoli, mutta myös häivähdysmyöntymystä. Ehkä jonain päivänä, Linnea toisti Taavin sanat. Mutta nyt, pojat, menkää pesemään kätenne. Meillä on kohta päivällinen. Pojat juoksivat innoissaan kylpyhuoneeseen. Kun he olivat poissa kuuloetäisyydeltä, Taavi käänsi katseensa takaisin Linneaan. Kerrot heille jonain päivänä, eikö niin? Hän kysyi hiljaa. Linnea nyökkäsi hitaasti. Jonain päivänä, mutta se tapahtuu minun ehdoillani, kun he ovat valmiita, ja sinun täytyy ansaita paikkasi heidän elämässään. Et voi vain marssia sisään ja vaatia isyyttä. Taavi tiesi, että Linnea oli jälleen oikeassa. Hänen täytyi löytää tasapaino halujensa ja poikien tarpeiden välillä. Minä haluan auttaa heitä, hän sanoi. Rahallisesti ainakin, ja haluaisin nähdä heitä säännöllisesti, vaikka he eivät tietäisi vielä, kuka todella olen. Linnea tuijotti häntä pitkään, arvioiden hänen vilpittömyyttään. Se voisi olla mahdollista, mutta hitaasti, eikä mitään oikeustaisteluja. Sovittu, Taavi nyökkäsi. Aloitetaan pienistä askelista. Kun Taavi lähti asunnosta, hänen mielensä oli sekaisin tunteista, joita hän ei osannut nimetä. Hän oli isä. Hänellä oli 2 poikaa, jotka olivat eläneet 7 vuotta tietämättä hänestä mitään, ja hän oli juuri tehnyt ensimmäisen todellisen kohtaamisen heidän kanssaan. Ajaessaan takaisin kaivopuiston kotiinsa, Taavi ymmärsi, että hänen elämänsä oli muuttunut peruuttamattomasti. Imperiumin rakentaminen ei tuntunut enää niin tärkeältä. Nyt oli jotain paljon merkityksellisempää. 2 pientä poikaa, joilla oli hänen silmänsä ja hänen hymynsä. Luku 4. Oikeustaistelun kynnyksellä. Seuraavien viikkojen aikana Taavi löysi itsensä uudesta rutiinista. 2 kertaa viikossa hän sattui olemaan Linnean ja poikien asuinalueella ja tarjoutui viemään heidät syömään tai puistoon. Ensimmäiset tapaamiset olivat jäykkiä ja kiusallisia, mutta vähitellen pojat alkoivat odottaa äidin rikkaan ystävän vierailuja. Taavi oppi, että Sampo rakasti jalkapalloa ja luki innokkaasti seikkailukertomuksia, kun taas Sakari oli kiinnostunut matematiikasta ja rakenteluleikeistä. Molemmat olivat älykkäitä, uteliaita ja täynnä elämäniloa. Näiden tapaamisten lisäksi Taavi oli alkanut maksaa pojille korkeatasoista sairausvakuutusta ja perustanut heille koulutusrahaston. Linnea oli aluksi vastahakoisesti hyväksynyt nämä järjestelyt, mutta myöntynyt lopulta, kun Taavi oli vakuuttanut, ettei vaatisi mitään vastineeksi. Eräänä lumisena joulukuun iltana, kun Taavi oli juuri palannut poikien kanssa vietetystä päivästä Linnanmäen joulumarkkinoilta, hänen puhelimensa soi. Se oli Eero Laiho. Minulla on tietoja Medivitasta, Eero sanoi ilman tervehdyksiä. Luulen, että sinun kannattaa kuulla tämä. Tule toimistooni huomenna, Taavi vastasi riisuen takkiaan eteisessä. Tämä ei voi odottaa huomiseen, Eero sanoi painokkaasti. Voinko tulla kotiisi nyt? Tunnin kuluttua Eero istui Taavin työhuoneessa, avattu kannettava tietokone edessään. Ulkona lumisade oli yltynyt ja lumihiutaleet tanssivat ikkunan takana putoillen alas kaivopuiston puihin.
Tutkin Medivitan toimintaa perusteellisemmin, Eero aloitti. Ja löysin jotain, mikä saattaa muuttaa koko tilanteen. Taavi istui suoremmaksi nojatuolissaan. Kerro. Medivita ei toiminut täysin laillisesti, Eero sanoi, kääntäen tietokoneen niin, että Taavi näki näytön. Tässä on kopio heidän sisäisestä muistiostaan. He käyttivät tietoisesti korkeaprofiilisten henkilöiden DNAta hedelmöityshoidoissa ilman näiden tietoa. Taavi tuijotti näytöllä näkyvää dokumenttia. Se oli sähköposti 2 Medivitan johtajan välillä, jossa keskusteltiin huippulaatuisten geneettisten näytteiden käytöstä. Taavi tunnisti toisen allekirjoittajan Mikko Laakso, mies, joka oli työskennellyt hänen yrityksensä terveydenhuoltodivisioonassa. Kuinka sait tämän käsiisi? Taavi kysyi, silmät siristyen. Sillä ei ole väliä, Eero vastasi. Tärkeää on, että Medivita valitsi tarkoituksella sinun DNAsi. Et ollut satunnainen luovuttaja. He halusivat nimenomaan käyttää menestyneen, älykkään, fyysisesti terveen miehen geenejä. Mutta miksi? Taavi kysyi, vaikka pelkäsikin jo tietävänsä vastauksen. He kehittivät huippulaatuista hedelmöityshoitomenetelmää varakkaille asiakkaille, Eero selitti. Ajatuksena oli tarjota parhaita mahdollisia geenejä niille, jotka olivat valmiita maksamaan. Näyttää siltä, että he testasivat menetelmää ensimmäisillä vapaaehtoisilla, kuten Linnealla, ennen kuin lähtisivät markkinoimaan sitä rikkaimmille asiakkaille. Taavi nousi ja käveli ikkunan luo. Hänen verensä kiehui raivosta. Hänen DNAtaan oli käytetty kuin jalostuskarjan ilman lupaa hänen oman yrityksensä tytäryhtiön toimesta. Tämä on laitonta, hän sanoi lopulta, ja moraalitonta. Kyllä, Eero myönsi. Mutta Medivita lakkautettiin 3 vuotta sitten. Useimmat vastuuhenkilöt ovat joko siirtyneet ulkomaille tai muihin yrityksiin, ja paperilla sinä annoit luvan näytteidesi käyttöön lääketieteellisessä tutkimuksessa. Entä Linnea? Taavi kääntyi katsomaan Eeroa. Tiesikö hän tästä? En löytänyt mitään, mikä viittaisi siihen, Eero vastasi. Näyttää siltä, että hän oli vilpitön vapaaehtoinen, joka tarvitsi rahaa ja halusi lapsen. Taavi istui takaisin tuoliinsa hieroen ohimoitaan. Mitä tämä tarkoittaa lailliselta kannalta? Voinko saada oikeuksia poikiin tämän perusteella? Eero sulki tietokoneensa hitaasti. Rehellisesti sanottuna tilanne on monimutkainen. Oikeudellisesti voitaisiin argumentoida, että sinua on huijattu ja että sinulla on biologisena isänä oikeuksia lapsiin. Mutta toisaalta Linnea on ollut heidän ainoa vanhempansa koko heidän elämänsä ajan, eikä hänkään tiennyt koko totuutta. Entä jos vien asian oikeuteen, Taavi kysyi. Voinko saada yhteishuoltajuuden? Ehkä, Eero sanoi varovasti, mutta oikeusprosessi olisi pitkä ja julkinen. Se aiheuttaisi valtavan skandaalin, ja mikä tärkeintä, se traumatisoisi poikia. He saisivat tietää totuuden tavalla, joka voisi vahingoittaa heitä. Taavi nousi jälleen, tällä kertaa käveläkseen työhuoneensa toiseen päähän, missä kristallidekanterissa odotti konjakkia. Hän kaatoi itselleen lasillisen ja joi sen yhdellä kulauksella. Kiitos Eero, hän sanoi lopulta. Tarvitsen aikaa ajatella tätä. Kun Eero oli lähtenyt, Taavi istui työhuoneensa hämärässä, ajatukset myrskytennä. Hän oli aina ollut mies, joka otti sen, mikä hänelle kuului, joka taisteli oikeuksistaan, joka ei koskaan taipunut. Mutta nyt kyseessä olivat hänen poikansa ja heidän äitinsä, joka oli rakastanut ja kasvattanut heitä yksin 7 vuotta. Seuraavana aamuna Taavi soitti lakitoimistoonsa ja pyysi tapaamista parhaiden perhelakimiesten kanssa. Olisi selvitettävä hänen lailliset oikeutensa. 3 päivää myöhemmin Taavi istui lakitoimiston modernissa neuvotteluhuoneessa, josta avautui näkymä lumiselle esplanadille. Vastapäätä häntä istui Marianna Lehto, Suomen arvostetuimpia perhelakimiehiä, harmaantuvat hiukset tiukasti nutturalla. Tapaus on epätavallinen, Marianna sanoi, tutkittuaan kaikki Taavin toimittamat asiakirjat. Mutta en näe mitään, mikä estäisi meitä hakemasta isyyden vahvistamista ja yhteishuoltajuutta. DNA-todisteet ovat kiistattomia, ja vaikka et ole tietoisesti osallistunut hedelmöitykseen, olet silti biologinen isä.
Ja mitkä ovat mahdollisuuteni menestyä? Taavi kysyi. Rehellisesti sanottuna hyvät ja huonot, Marianna vastasi suoraan. Toisaalta olet vakaa, varakas ja pystyt tarjoamaan lapsille paljon. Toisaalta et ole koskaan ollut osa heidän elämäänsä, ja tuomari saattaa kyseenalaistaa motiiviasi hakea huoltajuutta nyt, 7 vuoden jälkeen. Vaikka en tiennyt heidän olemassaolostaan, Taavi kysyi turhautuneena. Se on lieventävä asianhaara, mutta ei takaa mitään, Marianna selitti. Lisäksi tuomioistuin asettaa aina lasten edun etusijalle. Ja on kyseenalaista, onko heidän etunsa mukaista repiä heidät pois ainoalta vanhemmalta, jonka he ovat koskaan tunteneet. Taavi hieroi kasvojaan. En halua repiä heitä pois Linnealta. Haluan vain olla osa heidän elämäänsä, virallisesti. Oletko harkinnut sopimista Linnean kanssa oikeuden ulkopuolella? Marianna kysyi. Se olisi vähemmän traumaattista kaikille osapuolille. Olen yrittänyt, Taavi vastasi, mutta hän haluaa edetä hitaasti. Hän pelkää, että haluan viedä pojat häneltä. Ehkä pelko ei ole täysin perusteeton, Marianna sanoi varovasti. Olet tottunut saamaan haluamasi, Taavi. Olet aggressiivinen liikemies. Hän saattaa pelätä, että käytät samaa lähestymistapaa tässä henkilökohtaisessa asiassa. Taavin oli myönnettävä, että lakimies saattoi olla oikeassa. Hän oli aina ottanut sen, minkä halusi. Se oli hänen luonteensa. Mutta oliko se oikea tapa toimia nyt, kun kyseessä olivat hänen poikansa? Jos päätät viedä asian oikeuteen, Marianna jatkoi, sinun on varauduttava siihen, että prosessi on pitkä ja kivulias. Ja se tulee olemaan julkinen. Media tulee rakastamaan tätä tarinaa. Ajatus siitä, että hänen yksityisasiansa leviteltäisiin lööpeissä, että pojat joutuisivat lukemaan alkuperäistään sensaatiohakuisista otsikoista, sai Taavin voimaan pahoin. Tarvitsen aikaa miettiä tätä, hän sanoi lopulta. Marianna nyökkäsi ymmärtäväisesti. Se on viisasta. Tämä ei ole liikesopimus, joka pitää sulkea nopeasti. Tämä on loppuelämäsi. Ja mikä tärkeintä, tämä on 2 pienen pojan elämä. Palatessaan kotiinsa Taavi tunsi itsensä sisäisesti revityksi. Hän halusi oikeutensa. Hän halusi olla isä pojilleen, ei vain satunnainen vieras heidän elämässään. Mutta hinta siitä voisi olla liian korkea. Illan hämärtyessä Taavi istui olohuoneessaan katsellen kännykästään valokuvia, joita oli ottanut poikien kanssa viime viikkoina. Sampo ja Sakari rakentamassa lumiukkoa kaivopuistossa. Pojat syömässä jäätelöä Cafe Engelissä. Sakari keskittyneenä shakkilautaan, kun Taavi opetti hänelle peliä. Hänen puhelimensa soi keskeyttäen ajatukset. Se oli Linnea. Taavi, naisen ääni kuulosti huolestuneelta. Sakari on sairastunut. Hänellä on korkea kuume ja hänet on viety lastensairaalaan. Taavin sydän hypähti kurkkuun. Mikä hänellä on, onko se vakavaa? Lääkärit tutkivat häntä parhaillaan, Linnea vastasi, ääni väristen. He epäilevät vakavaa infektiota. Minä ajattelin, että sinun pitäisi tietää. Tulen sinne heti, Taavi sanoi, jo nousten ja etsien avaimiaan. Sinun ei tarvitse, Linnea aloitti. Hän on minun poikani, Taavi keskeytti. Tietenkin tulen. Helsingin lastensairaalassa Taavi löysi Linnean istumassa käytävällä, kasvot kalpean huolestuneet. Sampo nukkui hänen vieressään pää äitinsä sylissä. Miten hän voi, Taavi kysyi heti. Lääkärit tekevät testejä, Linnea vastasi väsyneesti. He sanovat, että se saattaa olla vakava keuhkokuume. Hän tarvitsee erityislääkitystä ja ehkä pidempää sairaalahoitoa. Taavi istuutui Linnean viereen. Hän selviää tästä. Hän on vahva poika. Linnea nyökkäsi, kyyneleet silmissään. Tiedän, mutta olen niin huolissani. Ja sairaalan lääkäri puhui juuri siitä, miten jotkut hoidot eivät kuulu julkisen terveydenhuollon piiriin, ja minulla ei ole varaa. Rahasta ei tarvitse huolehtia, Taavi keskeytti. Maksan kaiken. Parhaat lääkärit, parhaat hoidot. Kaikki, mitä hän tarvitsee. Linnea katsoi häntä, silmissään kiitollisuus, mutta myös epäilys. Ilman vaatimuksia. Ilman vaatimuksia, Taavi vakuutti. Hän on minun poikani, Linnea. Haluan vain, että hän paranee. Linnea pyyhki kyyneleensä. Kiitos.
He istuivat hiljaisuudessa pitkän aikaa, odottaen uutisia lääkäreiltä. Lopulta nuori lääkäri lähestyi heitä. Rouva Nieminen, hän sanoi. Sakari tarvitsee erikoislääkitystä ja tehohoitoa. Aloitamme hoidot heti, mutta haluan keskustella kustannuksista ja vakuutusasioista. Minä hoidan kaikki kustannukset, Taavi puuttui puheeseen, nousten seisomaan. Olen Taavi Korhonen, pojan isä. Tehkää kaikki tarvittava, hinnalla ei ole väliä. Lääkäri näytti yllättyneeltä, mutta nyökkäsi. Hyvä herra Korhonen, teemme parhaamme. Kun lääkäri oli mennyt, Linnea katsoi Taavia silmät suurina. Sinä sanoit olevasi hänen isänsä. Niin sanoin, Taavi vastasi rauhallisesti, koska se on totta. Mutta julkisesti, sairaalassa, Linnea näytti hämmentyneeltä. Taavi istuutui takaisin ja otti Linnean käden omaansa. Kuuntele, Linnea, olen viime päivinä miettinyt paljon. Olen tavannut lakimiehiä, punninnut vaihtoehtoja, ajatellut, että veisin asian oikeuteen saadakseni viralliset oikeudet poikiin. Linnean silmät laajenivat pelosta. Taavi, älä. Anna minun puhua loppuun, Taavi pyysi. Olen ajatellut sitä, mutta nyt ymmärrän, että se olisi väärin. Väärin poikia kohtaan, väärin sinua kohtaan. Sinä olet rakastanut ja kasvattanut heitä yksin kaikki nämä vuodet. Minä olen vain biologinen isä, joka sattui löytämään heidät. Mitä yrität sanoa, Linnea kysyi hiljaa. Että minä haluan olla osa heidän elämäänsä, mutta sinun ehdoillasi, Taavi vastasi. Ei oikeustaisteluja, ei pakotettua yhteishuoltajuutta. Haluan ansaita paikkani heidän elämässään ja sinun luottamuksesi. Linnea puristi hänen kättään, kyyneleet virtasivat nyt vapaasti. Kiitos, Taavi. En tiedä mitä sanoa. Sano, että annat minun jäädä Sakarin vierelle tänä yönä, Taavi pyysi. Haluan olla täällä, kun hän herää. Linnea nyökkäsi hiljaa. Hyvä on. Luku 5. Sydämen muutos Sakarin sairaalahuoneessa. Öiset tunnit kuluivat hitaasti. Taavi istui pojan sängyn vieressä, tarkkaillen jokaista hengitystä, jokaista pientä liikahdusta. Infuusionesteen tasainen tippuminen ja monitorien hiljaiset piippaukset täyttivät huoneen. Linnea oli vienyt väsyneen Sampon kotiin nukkumaan, luvaten palata aamulla. Tässä hiljaisessa valvomisessa Taavi kohtasi jotain, mitä ei ollut koskaan aiemmin tuntenut, täydellistä, pyyteetöntä rakkautta toista ihmistä kohtaan. Hän katseli nukkuvaa poikaa niin haavoittuvaista, niin pientä valkoisissa sairaalan lakanoissa ja tunsi syvää alkukantaista tarvetta suojella häntä. En päästä mitään pahaa tapahtumaan sinulle, hän kuiskasi, silittäen hellästi Sakarin tummia hiuksia, lupaan sen. Aamun sarastaessa Sakarin kuume alkoi vihdoin laskea. Kun lääkärit tulivat aamukierrokselle, he olivat varovaisen optimistisia. Antibiootti näyttää tehoavan, vanhempi lääkäri selitti Taaville. Sakari on vahva poika. Uskon, että pahin on ohi, mutta haluamme pitää hänet sairaalassa vielä muutaman päivän tarkkailussa. Taavi nyökkäsi kiitollisena. Kiitos, tohtori. Teettehän kaikkenne. Tietenkin, lääkäri vakuutti. Ja teidän ansiostanne voimme tarjota parasta mahdollista hoitoa ilman julkisen terveydenhuollon rajoituksia. Kun lääkärit olivat poistuneet, Sakari avasi silmänsä. Ne olivat samaa harmaansinistä kuin Taavin, nyt kuumeen sumentamat, mutta silti tarkkaavaiset. Taavi setä, poika kuiskasi heikosti. Oletko ollut täällä koko yön? Taavi setä. Niin pojat kutsuivat häntä. Ei isä, vaan setä, äidin rikas ystävä, joka vei heidät jäätelölle ja pelaamaan jalkapalloa. Olen, Taavi vastasi pyyhkäisten nopeasti silmäkulmaansa. Halusin varmistaa, että voit hyvin. Missä äiti ja Sampo ovat? Sakari kysyi, ääni tuskin kuiskausta voimakkaampi. Äiti vei Sampon kotiin nukkumaan. He tulevat kohta takaisin, Taavi selitti, ojentaen pojalle vettä pillillä. Miten voit? Väsyneeltä, Sakari myönsi, ja kurkku on kipeä. Se menee ohi, Taavi lupasi. Lääkärit sanovat, että paranet pian. Sakari katsoi häntä pitkään niillä tutkivilla silmillään, jotka olivat niin samanlaiset kuin Taavin omat. Miksi olet täällä, Taavi setä? Etkö sinä ole tosi kiireinen tärkeä mies? Kysymys sai Taavin jähmettymään. Hän oli aina ollut kiireinen tärkeä mies.
Kokoukset, sopimukset, investoinnit, ne olivat täyttäneet hänen päivänsä. Mutta nyt, tässä sairaalahuoneessa, ne kaikki tuntuivat merkityksettömiltä. Sinä olet tärkeämpi, hän vastasi yksinkertaisesti. Minäkö? Sakari kysyi ihmeissään. Mutta enhän minä ole mitään erikoista. Olet erikoisempi kuin arvaatkaan, Taavi sanoi, tuntien kurkussaan palan, joka teki puhumisesta vaikeaa. Ja minä välitän sinusta ja Samposta hyvin paljon. Sakari hymyili heikosti, silmät jo painuen kiinni väsymyksestä. Me välitämme sinustakin. Taavisetä, Sampo sanoi eilen, että toivoo, että olisit meidän isä. Sanat osuivat Taaviin kuin salama. Hän tunsi kyyneleiden nousevan silmiinsä, mutta nielaisi ne. Lepää nyt, Sakari. Puhutaan lisää, kun olet vahvempi. Sakari nukahti jälleen, ja Taavi istui siinä, pojan sanat kaikuen mielessään. Toivoo, että olisit meidän isä. Sanat, jotka sekä lämmittivät että repivät hänen sydäntään. Muutama tunti myöhemmin Linnea ja Sampo saapuivat. Sampo ryntäsi heti kaksoisveljensä luokse, vaikka Linnea yritti hillitä häntä olemaan varovainen. Sakari, minä tiesin, että paranet. Sampo huudahti, kun hänen veljensä avasi silmänsä. Taavisetä piti sinusta huolta, aivan kuten lupasi. Linnea katsoi Taavia kysyvästi. Lupasin Sampolle eilen, että vahdin Sakaria, Taavi selitti hiljaa. Poika oli huolissaan. Linnea nyökkäsi kiitollisena. Oletko ollut täällä koko yön, näytät väsyneeltä. Olen kunnossa, Taavi vastasi, vaikka tunsikin olonsa uupuneeksi. Lääkärit sanovat, että Sakari paranee hyvin. Linnea kosketti kevyesti hänen käsivarttaan. Kiitos, Taavi, siitä, että olit täällä ja kaikesta muustakin. Taavi lähti sairaalasta vasta iltapäivällä, Linnean vakuutettua, että hän voisi nyt vuorostaan valvoa. Hän ajoi Kaivopuiston kotiinsa, suihkutti nopeasti ja vaihtoi vaatteet. Hänen puhelimessaan oli kymmeniä vastaamattomia puheluita ja viestejä kokouksia, joista hän oli jäänyt pois, päätöksiä, jotka odottivat hänen hyväksyntäänsä. Mutta ensimmäistä kertaa elämässään Taavi Korhonen, mies, jonka kalenteri oli aina täynnä, mies, jolla ei koskaan ollut aikaa henkilökohtaiselle elämälle, päätti, että työt saivat odottaa. Hän soitti assistentilleen ja peruutti kaikki tapaamisensa seuraavalle viikolle. Onko kaikki kunnossa, herra Korhonen? Siiri kysyi huolestuneena. Kaikki on paremmin kuin koskaan, Taavi vastasi yllättäen itsensäkin sanoillaan. Minulla on henkilökohtainen tilanne, joka vaatii huomiotani. Seuraavien päivien aikana Taavi jakoi aikansa sairaalan ja kodin välillä. Hän toi Sampolle pelejä ja kirjoja viihdykkeeksi ja istui Sakarin vuoteen vierellä kertoen tarinoita matkoistaan ympäri maailmaa. Linnea seurasi tätä muutosta ihmetyksellä ja kasvavalla luottamuksella. 4. päivänä, kun Sakari oli jo selvästi paremmassa kunnossa, Taavi vei Sampon Helsingin luonnontieteelliseen museoon, jotta Linnea saisi hetken levätä kävellessään dinosaurusluurankojen keskellä, Sampon innostuneesti selittäessä kaikkea, mitä tiesi esihistoriallisista eläimistä. Taavi päätti, että oli aika tehdä päätös. Sampo, hän sanoi, kun he istuutuivat museon kahvilaan juomaan kaakaota. Sinä sanoit Sakarille, että toivoisit minun olevan teidän isänne. Sampo punastui hieman ja nyökkäsi. Niin, toivon. Meillä ei ole koskaan ollut isää, tiedätkö? Joskus koulussa muut lapset kysyvät, ja minä en tiedä mitä sanoa. Mitä äitisi on kertonut teille isästänne? Taavi kysyi varovasti. Ei paljon, Sampo vastasi pyörittäen lusikkaa kaakaossaan. Hän sanoo vain, että isämme oli mukava mies, mutta ei voinut jäädä kanssamme. Että joskus asiat eivät vain onnistu, vaikka ihmiset haluaisivat. Taavi tunsi piston sydämessään. Ja mitä sinä ajattelet siitä? Sampo kohautti olkapäitään. En tiedä. Joskus olen surullinen, kun näen, kuinka Miikalla on isä, joka vie hänet jääkiekkootteluihin. Mutta sitten sinä aloit viettää aikaa kanssamme, ja se tuntui hyvältä. Taavi hengitti syvään. Entä jos kertoisin sinulle salaisuuden, suuren salaisuuden, joka muuttaisi monia asioita? Sampon silmät laajenivat innostuksesta. Minä osaan pitää salaisuuksia, kerro!
Tämä on sellainen salaisuus, josta meidän pitää ensin puhua äitisi kanssa, Taavi sanoi varovasti, mutta haluan, että tiedät, että välitän sinusta ja Sakarista hyvin paljon, enemmän kuin osaat kuvitellakaan. Sampo hymyili, ja siinä hymyssä Taavi näki omat piirteensä, oman hymynsä peilikuvana. Tiedän sen, Taavi setä, siksi toivon, että olisit meidän isä. Kun he palasivat sairaalaan, Sakari oli istumassa sängyllään pelaamassa lautapeliä Linnean kanssa. Hänen kasvonsa olivat saaneet takaisin väriä, ja lääkärit olivat kertoneet, että hän pääsisi huomenna kotiin. Taavi setä, Sakari huudahti iloisesti nähdessään hänet. Sinä tulit takaisin. Tietenkin tulin, Taavi sanoi hymyillen. Toin teille jotain museosta. Hän ojensi pojille pienet dinosaurushahmot, jotka oli ostanut museon myymälästä. Kun pojat ihastelivat lahjojaan, Taavi viittasi Linneaa seuraamaan häntä käytävään. Meidän täytyy puhua, hän sanoi vakavana. Pojat alkavat kysellä isästään. Sampo kertoi minulle tänään, että hän toivoo, että olisin heidän isänsä. Linnea näytti huolestuneelta. Mitä vastasit? Että se on asia, josta meidän aikuisten täytyy ensin puhua, Taavi vastasi. Mutta Linnea, minä haluan olla heidän isänsä. En vain biologisesti, vaan oikeasti haluan olla läsnä heidän elämässään, nähdä kuinka he kasvavat, opettaa heille asioita, olla se isä, joka vie Sampon jääkiekko-otteluihin. Linnea katsoi häntä pitkään arvioiden. Olet muuttunut viime päivinä. Niin olen, Taavi myönsi. Sakarin sairaus, se avasi silmäni. Ymmärsin, että mikään työelämässä saavuttamani ei merkitse mitään verrattuna siihen, mitä tunnen noita poikia kohtaan. Olen rakastunut heihin, Linnea. Linnea pyyhkäisi kyyneleen poskeltaan. Tiedän, näen sen tavassa, jolla katsot heitä. Mutta Taavi, tämä on iso askel. He ovat vielä pieniä ja totuuden kertominen voi olla hämmentävää heille. Kerrotaan se heille yhdessä, Taavi ehdotti. Rauhallisesti heidän tasollaan. Annetaan heille aikaa sopeutua. Mutta Linnea, he ansaitsevat tietää totuuden ja minä ansaitsen mahdollisuuden olla heidän isänsä. Linnea näytti kamppailevan sisäisesti, mutta lopulta hän nyökkäsi hitaasti. Hyvä on. Kerrotaan heille, kun Sakari on päässyt kotiin ja kuntoutunut hieman, mutta tehdään se hitaasti heidän ehdoillaan. Kiitos, Taavi sanoi, ottaen Linnean kädet omiinsa. Lupaan, etten koskaan petä sinun luottamustasi tai heidän. Linnea hymyili varovaisesti. Tiedän, näen sinusta nyt puolen, jota en ole koskaan ennen nähnyt. Et ole enää vain kylmä liikemies, joka vaatii täydellisyyttä joka asiassa. En ole ollut oma itseni pitkään aikaan, Taavi myönsi. Olen piilottanut todellisen minäni työn ja menestyksen taakse, mutta nyt Sakarin ja Sampon ansiosta löydän itseni uudelleen. Seuraavana päivänä Sakari pääsi kotiin. Taavi oli järjestänyt Linnean asuntoon ruokatoimituksen, kukkia ja pehmoleluja, mutta kaikkein tärkeimpänä hän oli siellä itse, auttamassa Sakarin kantamisessa, lääkkeiden järjestelyssä, Sampon viihdyttämisessä. Kun pojat olivat illalla nukahtaneet, Taavi ja Linnea istuivat olohuoneessa hiljaisessa yhteisymmärryksessä. He ovat niin kauniita, Taavi sanoi katsoen makuuhuoneen ovea, jonka takana pojat nukkuivat. Niin täydellisiä. He ovat, Linnea myönsi hymyillen, ja he ovat ottaneet sinut sydämiinsä. Taavi, en olisi koskaan uskonut, että tämä päivä koittaisi, päivä, jolloin pojat saisivat isän. Taavi katsoi naista, joka oli kasvattanut hänen poikiaan 7 vuotta yksin, ilman apua, ilman tunnustusta. Kiitos, Linnea, siitä, että olet rakastanut heitä, kun minä en voinut. Siitä, että olet kasvattanut heistä niin mahtavia lapsia. Linnea hymyili kyynelten läpi. He ovat sinun myös, Taavi, aina olleet, ja nyt he saavat tietää sen. Seuraavina päivinä Taavi vietti yhä enemmän aikaa Linnean kodissa. Hän auttoi poikien koulutehtävissä, luki heille iltasatuja, jopa opetteli valmistamaan heille aamiaista. Hänen assistenttinsa oli hämillään, kun maailman kiireisin mies oli yhtäkkiä vaikeasti tavoitettavissa, mutta Taavi ei välittänyt. Hän oli löytänyt jotain paljon tärkeämpää kuin työnsä. Viikon kuluttua Sakarin kotiutumisesta,
kun poika oli jo lähes täysin terve, Linnea ja Taavi päättivät, että oli aika kertoa totuus. He kutsuivat pojat olohuoneeseen, jossa nämä istuutuivat sohvalle vanhempien eteen. Pojat, Linnea aloitti varovasti, Taavi sedällä ja minulla on jotain tärkeää kerrottavaa teille. Luku 6. Perhe viimein koossa. Sakari ja Sampo katsoivat, vanhempia odottavina, silmissään uteliaisuus. Taavi tunsi sydämensä hakkaavan kovempaa kuin missään liikenneuvottelussa koskaan. Tämä hetki muuttaisi kaikkien heidän elämänsä lopullisesti. Muistatteko, kun olette joskus kysyneet isästänne? Linnea aloitti varovasti, ääni pehmeänä ja rauhallisena. Pojat nyökkäsivät vakavina. Sinä sanoit, että hän oli mukava mies, mutta ei voinut jäädä kanssamme, Sampo muistutti. Niin sanoin, Linnea myönsi. Ja se on totta, mutta on jotain, mitä en ole kertonut teille. Jotain tärkeää, jonka ajattelin kertoa vasta, kun olette vanhempia. Mutta nyt tuntuu, että on oikea aika. Taavi istui hiljaa, antaen Linnean puhua ensin, kuten he olivat sopineet. Tiedättekö, joskus elämässä tapahtuu ihmeellisiä asioita, Linnea jatkoi. Asioita, joita emme osaa odottaa tai edes kuvitella mahdollisiksi. Kuten kun Sakari parani niin nopeasti, Sampo ehdotti. Vähän siihen tapaan, Linnea hymyili. Kun toivoin saavani lapsia monta vuotta sitten, lääkärit auttoivat minua. Se on asia, jonka ymmärrätte paremmin, kun olette vanhempia. Mutta tärkeintä on, että sain teidät, ja se oli elämäni suurin onni. Sakari ja Sampo hymyilivät, selvästi tottuneita kuulemaan, kuinka rakastettuja he olivat. Mutta miehestä, joka auttoi teitä syntymään, en tiennyt mitään, Linnea jatkoi. En tiennyt, kuka hän oli tai miltä hän näytti. Kunnes hän katsoi Taavia antaen tälle merkin jatkaa. Kunnes tulin käymään teidän kodissanne ensimmäistä kertaa, Taavi jatkoi, ääni pehmeämpänä kuin koskaan. Muistatteko sen päivän? Näin teidät leikkimässä paperilennokeilla. Pojat nyökkäsivät silmät laajentuneina. Kun näin teidät, Taavi jatkoi, huomasin jotain uskomattoman ihmeellistä. Te näytätte aivan minulta, kun olin pieni. Samat silmät, sama hymy, sama tapa kallistaa päätä, kun olette uteliaita. Niinkö? Sakari kysyi, ja kallistaen päätään juuri sillä tavalla, josta Taavi puhui. Juuri noin, Taavi hymyili, tuntien kurkkunsa kuristuvan liikutuksesta, ja sitten äitinne ja minä juttelimme ja teimme testejä ja selvisi jotain, mitä emme olleet osanneet kuvitellakaan. Hän katsoi Linneaa vielä kerran ja nainen nyökkäsi rohkaisevasti. Pojat, Taavi sanoi hitaasti, minä olen teidän isänne. Huoneeseen laskeutui syvä hiljaisuus. Sakari ja Sampo tuijottivat Taavia silmät suurina, yrittäen käsittää, mitä juuri oli sanottu. Sinä olet meidän isä, Sampo toisti lopulta. Olen, Taavi vastasi, tuntien nyt kyyneleiden nousevan silmiinsä. En tiennyt sitä itsekään ennen kuin näin teidät ensimmäistä kertaa. Se oli yhtä suuri yllätys minulle kuin teille nyt. Mutta miksi et ollut kanssamme aiemmin? Sakari kysyi, ääni hieman syyttävä. Koska en tiennyt teidän olemassaolostanne, Taavi selitti rehellisesti. Kun te synnyitte, minä en tiennyt, että minusta oli tullut isä, ja äitinne ei tiennyt, että minä olin teidän isänne. Se oli eräänlainen ihmeellinen sattuma, että lopulta löysimme toisemme. Pojat katsoivat nyt äitiään kysyvästi. Se on totta, Linnea vahvisti. Kukaan ei huijannut ketään. Elämä vain järjesti asiat näin kummallisella tavalla. Mutta nyt kun tiedämme totuuden, Taavi jatkoi, haluan olla teidän isänne. Oikea isä, joka on osa elämäänne, joka rakastaa teitä ja huolehtii teistä, jos te haluatte. Sakari ja Sampo katsoivat toisiaan, käyden sanatonta keskustelua, kuten identtiset kaksoset usein tekevät. Tarkoittaako tämä, että muutamme sinun isoon taloosi? Sampo kysyi viimein. Taavi pudisti päätään. Ei, ellette halua. Tarkoittaa vain, että tulen olemaan osa elämäänne. Vietämme aikaa yhdessä, kuten olemme jo tehneet, mutta nyt tiedätte, että olen isänne. Voimmeko kertoa koulussa, Sakari kysyi. Että meillä on isä, joka on miljardööri, Taavi naurahti. Voitte kertoa, että teillä on isä,
Raha-asiat eivät ole niin tärkeitä. Ovatko ne sinulle tärkeitä? Sampo kysyi äkisti. Siksi olet niin paljon töissä. Kysymys osui Taaviin kuin nyrkinisku. Se oli viaton, mutta paljasti niin paljon siitä, miten hän oli elänyt elämänsä. Ne olivat minulle tärkeitä ennen, hän myönsi rehellisesti, mutta nyt tiedän, että on paljon tärkeämpiä asioita, kuten te kaksi. Pojat katsoivat häntä arvioivasti, punnitsen hänen sanojaan. Sitten Sakari, joka oli hieman hiljaisempi kaksosista, nousi sohvalta ja käveli Taavin luo. Hän katsoi isänsä tarkasti, tutki hänen kasvojaan kuin etsien yhtäläisyyksiä. Minun nenäni on samanlainen kuin sinun, hän totesi lopulta. Niin on, Taavi hymyili, kyyneleet virtasivat nyt vapaasti. Sakari katsoi häntä vielä hetken ja sitten, täysin odottamatta, kietoi pienet kätensä Taavin kaulan ympärille halaten häntä tiukasti. Minä haluaisin, että olisit meidän isä. Sampo seurasi veljensä esimerkkiä, hyppäsi sohvalta ja juoksi halaamaan Taavia toiselta puolelta. Minäkin haluan, olen aina halunnut. Taavi sulki molemmat pojat syliinsä, painaen kasvonsa heidän hiuksiinsa, antaen kyynelten virrata vapaasti. Hän katsoi Linneaa poikien yli ja näki naisen hymyilevän kyynelten läpi. Minä lupaan, Taavi kuiskasi pojilleen, että olen tästä lähtien aina teidän isänne, en koskaan jätä teitä, en koskaan lakkaa rakastamasta teitä. Se oli lupaus, jonka hän aikoi pitää, vaikka se tarkoittaisi koko hänen elämänsä muuttamista. Ja hän tiesi, että se oli juuri sitä, mitä hän halusikin. Seuraavat kuukaudet olivat täynnä muutoksia. Taavi järjesti työaikataulunsa uudelleen, delegoi enemmän vastuuta johtoryhmälleen ja teki etätöitä useammin. Hän vietti iltapäiviä poikien kanssa, auttoi heitä läksyissä, opetteli tekemään ruokaa tosin vaihtelevalla menestyksellä ja oli mukana kaikkien kolmen elämässä tavalla, jota ei olisi osannut kuvitella vielä vuosi sitten. Yhteisymmärrys Linnean kanssa kasvoi hiljalleen. He eivät olleet pariskunta, mutta he olivat tiimi, vanhemmat, jotka tekivät kaikkensa lastensa eteen. Taavi kunnioitti Linnean toivetta pitää oma kotinsa, mutta auttoi heitä muuttamaan tilavampaan asuntoon paremmalta alueelta. Sakarin syntymäpäivänä, tasan vuosi sen jälkeen, kun Taavi oli ensimmäisen kerran ilmestynyt Linnean ovelle, he järjestivät pojille suuren syntymäpäiväjuhlan. Ei Taavin kaivopuiston huvilassa, vaan Linnean kotona, jossa pojat tunsivat olonsa kotoisaksi. Taavi toi sinne kaiken, mitä juhliin tarvittiin. Koristeita, herkkuja, lahjoja ja klovnin viihdyttämään lapsia. Kun vieraat olivat lähteneet ja pojat leikkivät uusilla leluillaan, Taavi ja Linnea istuivat keittiössä kahvikuppien ääressä. En olisi koskaan uskonut, että näin käy, Linnea sanoi, katsellen Taavia miettelijänä. Sinä olet niin erilainen kuin vuosi sitten. Muistatko, kun tulit tänne aikoen irtisanoa minut? Taavi naurahti. Kylpyhuoneeni siivoamatta jättäminen oli paras asia, mitä olet koskaan tehnyt. Se oli vahinko, Linnea tunnusti hymyillen. Sakari oli sairaana ja unohdin kokonaan. Ajattelin, että saan potkut joka tapauksessa. Ja sen sijaan löysin perheeni, Taavi sanoi, katsoen poikiaan, jotka leikkivät lattialla. Kiitos, Linnea, siitä, että annoit minulle mahdollisuuden. Et antanut minulle paljon vaihtoehtoja, Linnea vastasi, mutta hänen äänensä oli lämmin. Olit melko määrätietoinen, mutta olen iloinen, että olit. Pojat rakastavat sinua. He tarvitsivat isän, ja minä tarvitsin heitä, Taavi myönsi. En vain tiennyt sitä. Heidän keskustelunsa keskeytyi, kun Sampo juoksi keittiöön, käsissään pieni paperipaketti. Isä, katso mitä teimme sinulle Sakarin kanssa. Isä. Sana, joka sai Taavin sydämen aina hypähtämään. Sana, jota hän ei koskaan väsynyt kuulemaan. Sampo ojensi paketin ylpeänä. Taavi avasi sen varovasti ja löysi sisältä käsin tehdyn kortin, jossa oli kömpelösti piirretty kuva heistä 4 Taavista, Linneasta, Samposta ja Sakarista käsi kädessä. Kortin päällä luki epätasaisilla kirjaimilla maailman parhaalle isälle. Tämä on kaunein lahja, jonka olen koskaan saanut, Taavi sanoi vetäen Sampon halaukseen. Kiitos poikani.
Sakari liittyi heihin keittiössä. Pidätkö siitä, isä? Minä piirsin meidät ja Sampo kirjoitti tekstin. Rakastan sitä, Taavi vakuutti. Laitan sen työpöydälleni, jotta näen sen joka päivä. Tykkäätkö siitä enemmän kuin sun Bentlistä? Sampo kysyi virnistäen. Paljon enemmän, Taavi nauroi. Auto on vain auto, mutta te olette minun poikiani, te olette korvaamattomia. Illalla, kun pojat olivat nukahtaneet, Taavi istui heidän huoneessaan vielä hetken, katsellen heidän rauhallisia kasvojaan. Hän ajatteli kulunutta vuotta, kaikkia muutoksia, kaikkia tunteita. Hän ajatteli sitä kylmää, laskelmoivaa liikemiestä, joka hän oli ollut. Miestä, joka oli valmis irtisanomaan pitkäaikaisen työntekijän siivoamatta jääneen kylpyhuoneen takia. Se mies oli kadonnut. Hänen tilallaan oli nyt isä, mies, joka osasi rakastaa, mies, joka tiesi, mikä elämässä todella oli tärkeää. Kun hän nousi lähteäkseen, Sakari liikahti unissaan ja avasi silmänsä. Isä, poika kuiskasi unisesti. Olen tässä, Taavi vastasi pehmeästi. Nuku rauhassa, poikani. Oletko täällä aamullakin? Sakari kysyi, silmät jo painuen kiinni. Olen, Taavi lupasi, ja huomenna ja sitä seuraavana päivänä olen aina täällä teitä varten. Sakari hymyili unisesti ja vaipui takaisin uneen. Taavi silitti hellästi poikansa hiuksia ja kuiskasi, rakastan sinua. Poistuessaan huoneesta hän kohtasi Linnean, joka oli seurannut tilannetta ovelta. Jäätkö yöksi? Nainen kysyi. Vierashuone on valmisteltu. Kiitos, Taavi nyökkäsi. Lupasin Sakarille, että olen täällä aamulla. Linnea hymyili. Olet pitänyt kaikki lupauksesi heille. Se merkitsee heille paljon ja minulle. Aion pitää lupaukseni jatkossakin, Taavi vakuutti. He ovat minun perheeni. Te olette minun perheeni. Myöhemmin maatessaan vierashuoneen sängyllä Taavi ajatteli, kuinka elämä osasi yllättää. Hän oli tullut etsimään täydellistä siivoojaa, mutta löytänytkin täydellisen perheen. Hän oli tullut antamaan potkut, mutta saanutkin elämänsä suurimman lahjan. Juuri kun hän oli nukahtamaisillaan, hänen puhelimensa värisi. Se oli sähköposti hänen lakimieheltään Mariannalta. Taavi, oletko vielä kiinnostunut viemään eteenpäin isyyden tunnustamista ja yhteishuoltajuutta? Olen valmistellut dokumentit, kuten pyysit. Taavi hymyili ja vastasi, kyllä, mutta ei oikeusteitse. Olemme Linnean kanssa sopineet asian yhdessä. Poikani tietävät nyt, että olen heidän isänsä. Kiitos avustasi, mutta tästä eteenpäin hoidamme asiat perheenä. Hän laski puhelimen pois ja sulki silmänsä. Huomenna olisi uusi päivä, päivä, jonka hän aloittaisi aamiaisella poikiensa kanssa, ennen kuin veisi heidät kouluun ja menisi itse toimistolleen. Ei koko päiväksi, vaan vain aamupäiväksi, sillä hän oli luvannut tulla katsomaan Sampon jalkapallopeliä iltapäivällä. Ja hän aikoi pitää sen lupauksen, kuten kaikki muutkin lupaukset, jotka oli pojilleen antanut. Sillä hän ei ollut enää vain menestyvä liikemies. Hän oli nyt isä, ja se oli tärkein rooli, jonka hän oli koskaan saanut. Seuraavana keväänä, kun Helsingin puistojen kirsikkapuut kukkivat, Taavi, Linnea, Sampo ja Sakari viettivät päivän Suomenlinnassa. Pojat juoksentelivat edellä, tutkien saaren linnoituksia ja tunneleita, kun Taavi ja Linnea kävelivät rauhallisesti heidän perässään. He kasvavat niin nopeasti, Taavi huomautti, katsellessaan poikiensa energistä juoksua. Niin kasvavat, Linnea myönsi, mutta onneksi sinä löysit heidät nyt, etkä 10 vuoden päästä. Onneksi, Taavi nyökkäsi, vaikka se olikin sattuma. Tai kohtalo, Linnea sanoi hymyillen. Taavi pohti sitä hetken. Ehkä se oli molempia. Sattuma toi minut ovellesi, mutta ehkä kohtalo järjesti, että löysin poikani. He kävelivät hetken hiljaisuudessa, katsellen kuinka pojat kiipesivät vanhan tykin päälle. Olen kiitollinen siitä, miten olet antanut minun pysyä heidän elämänsä keskipisteenä, Linnea sanoi lopulta. Olisit voinut käyttää rahojasi ja valtaasi viedäksesi heidät minulta, mutta sen sijaan löysimme tavan olla perhe, vaikka emme olekaan perinteinen sellainen, Taavi täydensi. Kesti aikansa ymmärtää, mutta tajusin lopulta, että poikien onni on tärkeämpää kuin oma ylpeyteni,
tai haluni kontrolloida. Olet muuttunut paljon, Linnea hymyili. He muuttivat minut, Taavi vastasi, katsoen poikiaan lämmöllä. He opettivat minulle, mitä todellinen rakkaus on. Kun aurinko alkoi laskea Suomenlinnan ylle, perhe kokoontui yhteen piknikille. Sampo ja Sakari kertoivat innoissaan päivän löydöistään, Taavi kuunteli ylpeänä ja Linnea jakoi eväitä. He eivät olleet perinteinen perhe, mutta he olivat perhe silti, rakastava, tukeva, yhtenäinen. Ja Taavi Korhonen, joka oli kerran määritellyt itsensä vain menestyksensä kautta, tiesi nyt, että hänen suurin saavutuksensa ei ollut hänen yrityksensä tai omaisuutensa. Se oli tämä hetki, tämä perhe, nämä 2 poikaa, jotka kutsuivat häntä isäksi. Isä, katso! Sakari huudahti, osoittaen taivaalle, jossa lokit lentelivät auringon laskun värjäämällä taivaalla. Eikö ole kaunista? On, Taavi vastasi vetäen poikansa lähelleen. Kauneinta mitä tiedän.